onks Erno toi tota helikopteri? Joo, se vaatii vähän skilliä se. Jos tietää mitä tekee. Vaihda kuvakulmaa selektistä, niin sit sä saatat nähdä vähän enemmän sitä. Mut se on aika vaikee. Tässä mapissa se helikopteri on aika hyvä, kun tässä on niin paljon tilaa. Ei täällä mun mielestä saa tappoja vaan se on spesiaalinen. Niin. Se onkin, että jos sulla on paljon noita homingeja, niin sä pystyt aika kerran hirveen sarjamätä tuon kimppuun, niin sit se kyllä kuolee, mutta ja mä en oo muuten siitäkään varma, että miten se sniperiase toimii tarkalleen ottaen. Mä luulisin, että neljällä pelaajalla pystyy ainakin pelata sellaista 2v2 settiäkin. Sillä voisi vähän balanssoida sitä, että kuka täällä osaa jotain. Se saattaa olla semmonen, että sun pitää ehkä pitää pohjasta nappia ja sitten lataa tai poveria siihen tai jotain. Tai sit se saattaa olla sellainen, niin joo, nyt se lataa näköjään jotain.
Jossakin aseessa pitää saattaa olla sellainen, että sun pitää olla tähtäimessä tietty aika se, että se tekee enemmän damagea, mutta en ole ihan varma. Mä en ole varma tyyli, että onkohan se semmonen, että se pitää olla tyyli mahdollisimman, joku pari sekkaa ehkä siinä tähtäimessä mahdollisimman tarkasti, että sit se ampuu sen, niin sit se varmaan tekee enemmän damage, että se on vähän niinku joku headshot tai semmonen, mä luulisin ehkä. Ja sit toi napalmi on tietenkin semmonen, että se droppaa sen, heittää sen jutun, niin sit jos se osuu mahdollisimman paljon keskelle sitä niinku tähtäintä, mikä näkyy tossa maassa, niin sit tulee enemmän damagea varmaan. Ah, yeah, you transformed into transformer. I don't know how you activate it, but I think it does different things with those. Yeah, that's what I meant. Siisti.